Moikka ja tervetuloa katsomaan tätä mun videopodcastia. Mä oon Johanna ja mä tuun Kaliforniasta. Ja tänään on lauantai 25.4. vuonna 2020. Kaikkea pitää näköjään alkaa miettimään erityisen tarkasti näinä päivinä. Joo, mä pistin perheen ulos lenkille ja lukitsin itseni tänne meidän vierashuoneeseen, eli lasten leikkihuoneeseen, eli minun käsityöhuoneeseeni, missä mä yleensä levitän mun ompelukoneet tämän pöydän ääreen. Ja täällä mä oon nyt viime aikoina aika paljon kaikkea touhunnutkin. Mutta mennään näihin neuleisiin. Eli mulla on päällä mun Jume sweater. Jume. Tästä mun mainitsin muistaakseni viime kerralla. Mutta nyt mä en muista yhtään sen suunnittelijan nimeä. Mut joo. Mä tein tästä tämmösen kropaton version. Se ei edes näy, niin mä en mahu nousta seisoo. Mut tein tosi kropaton version itse asiassa, koska mä ajattelin, että varmaan tää on puuvillalankaa. Tää on tämmönen Novitan helmilanka. Mä muistaakseni ehkä näytin tätä viimeksikin. Se ei näköjään tarkenna mihinkään, mut näin. Novitan puuvilla pampulankaa. 60% puuvillaa, 40% bambuu. Mä en tiedä, tehdäänkö tätä enää. Joo, mutta koska mä en tiedä, miten tää lanka käyttäytyy, tää on ollut mulla iäisyydet tuolla varastossa. Mä en tiedä, miten tää käyttäytyy, niin nyt mä päätin, että mä kokeilen tähän paitaan. Tosi kiva oli neuloa, tosi kiva on käyttää. Saatan jopa tehdä toisen tulevaisuudessa. Joo. Ja sit mulla on toinen valmistunut työ, joka on tää Veera Välimäen. Otas vähän. Mites päin tätä nyt kuuluu näyttää? Näinpä ehkä. Stay Light Sweater. Ja tää on ollut mun tommonen aamuhetkien, pimeiden aamujen. Mä en oo katkassut näitä langanpäitäkään. Pimeiden aamujen projekti, mitä mä oon sitten tuolla teetä litkien podcasteja, äänikirjaa kuunnellen neulonut. Ja siis mä olin tosi innoissa, niin mä aloitin täältä harmaasta. Ja neuloin. Ja sitten mä olin silleen, mä en yleensä tykkää, siis mä en ole mikään kauhean vaaleanpunainen ihminen, mutta sitten mulla oli jostain syystä tätä vaaleanpunasta. Niin sitten mä ajattelin, että mä neulon tämän, otan tämän vaaleanpunaisen tähän, että tässä tulee kivan keväinen, kesäinen. Ihana, keväinen ehkä oli se mun ajatus, mutta koska siinä oli vaaleanpunaista, mä ajattelin, mä pistän sinne reunaan tämän tosi kirjavan langan. Ja mulla oli tosi pitkää. Mä mietin, että tykkääks mä siitä. Että haluuks mä sitä sit kuitenkaan. Ja mä ehkä yhä mietin sitä. Mä oon nyt jo ehkä tottunut siihen. Musta se ei enää näytä. Siis varsinkin tää raitanen kohta tästä aiheutti mulle jostain syystä kauheata tuskaa. Mut kyllä mä sitten oon alkanut tästä kuitenkin tykkää. En ehkä just siitä kohdasta, mut muuten siis kokonaisuutena. Ja pakko sanoa, että sain pahan lankaa pois tuolta varastosta, kun tuntuu, että sitä oli. Sitä oli. En ostanut tähän. Nää oli kans ostettu joskus ehkä viime vuoden puolella tai syksyllä. Siis viime keväänä. Ihan jopa vuosi sitten tai sitten syksyllä. En muista, mut siis joo. Näin. Ja nämä langat on siis tämmöistä kuin Knitted Width, fingerin vahvusta lankaa. Ja tämä vaaleanpunainen lanka on sävyssä sakura. Ihan vaaleanpunainen. Siis tommonen kirsikan kukan vaaleanpunainen. Ihana sävy. Sitten on tämä harmaa. On semmoista kuin Sterling Silver. Se ei nyt mihinkään tarkenna, mutta niin. Ja tää värikäs on sit tämmöstä, mä en tiedä miten tää kuuluu sanoa. Dryad. Joo, en edes tiedä, en ois ajatellut. Joo. Mutta joo, eli tää on 100% Superwash Merinoa. Ja tässä oli 400 jaardia, joka oli vajaa
sitten vajaa 400 metriä. Sitten sitä lankaa ja sitten siinä kävi niin, että mä en tästä vaaleanpunaisesta osuudesta saanut ihan niin pitkää, mitä siinä VR:n ohjeessa luki, mutta kun mä käärin tämän kaulaan, niin tämä on aivan täydellisen kokoinen, että sen ei olisi oikeastaan tarvinnut niitä 10 kerrosta yhtään sen pidempi ollakaan. Tämä oli ihan, tästä tuli ihan tosi kiva, kunhan joku tekisi noille langan päille jotakin. Mutta joo, sitä loppujen lopuksi tykkään tästä kuitenkin. Mutta täällä on päästy näihin hellä lukemiin, niin nyt mä en kääriydy tähän sen enempää vielä. Aamuisin mä toki välillä sitten. Aamulla mä siis kääriydyn tähän, kun mä nousen ja yksin tuolla neulon, kun silloin on vähän semmoista pientä pöppöröisyyttä vielä ilmassa. Unen pöppöröisyyttä siis. Aina sitten. Laitan vähän enemmän vaatetta päälle. Ja tätä jäi siis tätä vaaleanpunasta ihan pieni nöttönen. Harmaata jäi vähän enemmän, tai silleen ihan kivasti, että siitä voi käyttää johonkin muuhunkin projektiin vielä. Ja sitten tätä kirjavaa jäi kans. En ole punninnut mitään. Paitsi koko huivin punnitsin, se oli 256 grammaa tai jotain sinne päin. Joo. Siinä oli nämä mun valmiit. Mä tuskailen jossain kohtaa. Mulla on ollut tosi vaikea keskittyä mihinkään näinä päivinä. Ja musta tuntuu, että mun ajatukset menee joka suuntaan. Mä en malta keskittyä enkä osaa keskittyä. Olen ihan tyytyväinen, että olen saanut jotain valmiiksi. Ja mitä sitten? Mulla on kyllä pari keskeneräistäkin projektia, joita olen vähän yrittänyt sitten keskittyä. Yksi on, mä en näytä sitä tän enempää, mä vilautan, että mulla on täällä. Mulla on siis tämmönen Anna Johannan Time Sweater, joka on lasten neule. Mä en näytä sitä sen enempää, koska se on testineule, se tulee sinne Anna Johannan siihen neulekirjaan syksyllä. Mä toivon, että mä saan sen käsiini sitten. Siinä on tulossa paljon kaikkea tosi kivoja, ihania neuleita. Ja sitten mulla on tää. Andrea Morin Stonecrop Cardi, eli tämmönen neuletakki. Joka on siis superkaunis, superihana. Mutta tosi hidas ollut neuloa. Mä en ymmärräkään, että miten hitaasti ihminen voi neuloa. Musta tuntuu, että ei niinku ota oikein tuolta alle. Mä tykkään tästä. Mä tykkään sit varmasti tästä lopputuloksestakin. Mut jotenkin tää on ollut ihan superhidasta neuloa. Mut joo. Tästä mä taisin kertoa jossain kohtaa viime jaksossakin ehkä jo. Jotakin. En muista enää mitä. Mutta eipä tässä nyt sen kummempia. Siis on päässyt saanut hihat eroteltua ja pitäisiköhän seuraavaksi alkaa taas tekemään noita nyppyjä. Siihen se varmaan sitten onkin tökkässyt. Ei, vaan itse asiassa arvatkaas mihin se tökkäs. Se tökkäs siihen, että mä leikkasin mun kangassaksilla mun sormeen. Kunnon vekin tuohon etusormeen just siihen, mistä langat kulkee. Ja mun kaikki molemmat, siis nämä kirjaneuletyöt jäi vähän sitä varten varikolle. Mun olisi tarvinnut ostaa ton villapesusiskojen Pirjon sen sormuksen ja tilata se tänne, vaan niin olisi varmaan pystynyt silti neulaa. Mut mulla oli viikon verran kirjaneuleet vähän tauolla sitä varten, että mä en pystynyt neulamaan. Laastari välillä auttoi, mutta ne ei oikein tahtonut pysyä paikalla. Niin, ei tahtonut pysyä paikalla. Mutta tämmöiset on mulla keskeneräisinä. Ja sitten, mitäs suunnitelmia mulla on? Mulla on suunnitelmia vaikka ja mitä. Mulla oli suunnitelmissa, että mä tuun kesällä Suomeen ja ostan Suomesta sitten jostain sen. Tai tilaan Suomeen sitten, kun mä tiedän, koska mä tuun. Niin tilaan sen Laineen villasukkakirjan. Arvatkaapa, maltoinko odottaa siihen, että pääsen Suomeen? En malttanut, vaan mä tiesin, täällä on yksi kauppa Oaklandissa, jonka mä tiesin. Siis ilmeisesti niitä on muuallakin, tai siis varmaan kaikissa lankakaupoissa täälläkin. Mä tilasin tämän
Mä itse asiassa justiinsa avasin tämän paketista, kun me ollaan nyt laitettu kaikki meidän paketit, mitä me ollaan tilattu ja mitkä on toimitettu ovelle. Me viedään ne autotalliin ja sitten mä annetaan niitä olla siellä pari päivää. Mut nyt siis mä en ole ehtinyt tätä edes vielä selaamaan. Mä oon säästänyt tätä johonkin rauhalliseen hetkeen. Mä en vielä tiedä, mikä se hetki on. Mutta mä oon päättänyt, että sit kun mulla on rauhallinen hetki ja mulla on hyvä olla, niin sit mä avaan tän. Mä en avaa sitä semmosessa hädässä, kauheassa hektisyydessä. Mutta mulla on suunnitelmissa siis yhdet sukat. Sen lisäksi, että mulla on ne yhdet sukat, mistä mä oon puhunut nyt jo pari jaksoa, niin niille ei tapahtunut yhtään mitään. Mä oon yhä edelleen siinä projektipussukassa. Mä en ole ollut ainoitakaan sukkia koko vuotena. Mutta mä sain syntymäpäivälahjaksi mun ystävältä Katrilta. Hän lähetti mulle tämmösen Wool Me Once'in Merino Sock lankavyhdin. Ja mä aion neulot tästä itselleni jotkut ehkä maailman kauneimmat sukat. Jahas, meidän väki tuli kotiin ja avaa autotallin ovea. Et jos kuuluu tämmöistä mörinää sinne, niin se on autotallin ove, joka avautuu ja sulkeutuu. Onneksi mulla on tuo ovi lukossa. Mä saan olla rauhassa. Sitten täällä on vähän lankaa. Mä neuloin aikaisemmin jo yhden Weekender-paidan. Mutta sille kävi köpelösti. Pesin sen liian. En mä tiedä, missä mä pesin. Mun mielestä mä pesin sen ihan niin kylmässä, kun meidän koneella pystyy pesemään ja jossain hellävaraisessa pesussa, mutta se otti ja huopui ja kutistui. Joo, en osaa sanoa muuta. Mut sit mä pongasin täältä. Siis mä pohtisin, että olisi kiva saada se jossain vähän kesäisemmässä, viilemmässä. Se oli tehty ihan 100% langasta se eka versio. Mut jossain muussa langassa. Ja sit mä löysin täältä tätä Mungo, retrosarja Mungo lankaa, mikä siis on 50% villaa, 50% puuvillaa. Mä ajattelin, että mä teen sen tästä. En mä tiedä, onko tää edes yhtään sopiva lanka siihen. Siis paksuudelta vai pitääkö mun paljon modata? Eipä kai. Ajattelin kuitenkin kokeilla, mitä tulee tästä. Se on mun projektina seuraavaksi. Ja sit näistä langoista, mitkä tuolla niin tulee. Mun piti katsoa täältä. Mä oon ajatellut, että mä teen tän. Okay. Boyland Knitworksin Marettimon. Mä kerrankin tulla sitä ohjeen etukäteen. Tuollainen. Ja mulla on tässä nyt nämä langat. Musta tuntuu, että nääkin on. Mun pitää ehkä kaivaa täältä yksi tämmönen. Joo, mä oon tätä samaa Knitted Bittiä, mistä tein ton huivin. Sitten mä oon ajatellut tehdä sen näissä väreissä siitä. Se on mun projektina ehkä seuraavaksi. Se menee ennen siis tota Weekenderia, koska tää on teepaitamalli. Joo. Se on mun projekti. Projektina seuraavaksi. Ja sitten mä oon viime aikoina, mä aloin oikein miettiä, että mihin mä oon aikaani pistänyt muuta kuin leikkimiseen. Tuli pikku keskeytys. Eli mä oon viime aikoina myös ommellut tosi runsaasti. Paljon enemmän kuin aikoihin, mutta enimmäkseen mä oon ommellut kasvomaskeja, jotka täällä on ihan niinku suositeltuja, tai siis no, kun ei ole kasvomaskeja, niin sit jollain ne ihmiset yrittää suojata, ettei ne, jos ne kantaa sitä koronavirusta, ettei ne tartuttaisi sitä muille.
Mut niitä joo, niitä maskeja mä oon ommellut semmosen suomalaisen porukan kanssa kodittomille ja joihinkin sairaaloihin ja vanhainkoteihin ja sitten yksityisille henkilöille. Mut mä en mene niihin, mä oon ommellut niitä nyt niin paljon, että nyt mä aion pitää pikku paussin siitä. Mut sit mulla on ollut pitkään tämmönen hame leikattuna, niin mä päätin, että nyt mä ompelen, kun mulla on kaikki koneet esillä ja hyvin langotettu, niin mä ompelen tämän. Ja ompelen jopa tämmöisen vetoketjun, jonka mä löysin. Mutta tää oli siis sopivan mittainen vetoketju, tässä ei ollut niinku mitään moittimista, paitsi tää oli tämmönen alareunasta aukeava vetoketju. Se ei ehkä ihan toimi tämmöisessä hameen vetoketjuna. Eli tämä menee tämä vetoketju sieltä purkuun. Ja mä tilasin eilen lisää vetoketjuja. Ja joo, tää oli tämmönen mun. Joo, mä olisin toivonut saivan tän päälle nyt jo, mutta en saanut. Tää on ihanaa tämmöstä pellavaa puuvillakangasta, että mä odotan, että josko ne tulisi tällä kertaa vähän nopeammin. Mitä ne on? Vetoketjut. Niin sit mä saisin ton valmiiksi. Mä oon muutenkin ostellut nyt aika paljon kankaita, koska mä haluan tehdä itselleni projektipussukoita. Mut joo, mä puhun niistä projektipussukoista kahta, koska mulla tuli hit yksi ajatus mieleen. Mut tän hameen mulla on tämmönen kirja, mä oon saanut tän siltä samalta ystävältä lahjaksi joskus. Eiku hetkone. Eiku tän mä varmaan ostin itse. Hintalapusta päätellen näistä. Joo, tämä on ostanut itse. Mutta täällä on kaikki kivoja ohjeita ja täällä on selkeät ohjeet, että miten ne kaikki pitäisi oikein oppisesti tehdä. Että ei mun tarvitsisi ihan joka vaiheita soveltaa, mutta kyllä se vähän soveltamiseksi menee silti. Joo, mutta niistä projektipussukoista mä oon nyt kun me ollaan vaan kotona, niin mä oon huomannut, että mulle varmaan kannattaisi olla kuin ehkä yksi projekti työn alla. Kun mulla on ennen ollut, että mulla on joku pieni tai hyvin yksinkertainen projekti sillä lailla, mitä mä voin ottaa mukaan, kun me mennään vaikka leikkipuistoon tai kuljetaan tuolla jossain, niin sit mä voin neulaa aina siellä ulkona menossa. Mutta, ja sit mulla on kotona ollut ehkä yksi tai kaksi semmoista vähän, niin kuin toinen ehkä joku helpompi ja sitten on ollut joku vähän, niin kuin, en mä nyt sano haastavampi, mutta vielä isoteisempi. Mulla on, en mä tiedä, ehkä mulla on ollut vain kaksi projektia kerrallaan työn alla. Mutta nyt mä huomaan, kun mä oon kotona, niin mä en saa niitä kaikkia tehtyä. Mulla ei riitä aivokapasiteetti eikä aika siihen, että mä työstän montaa projektia yhtä aikaan, että niistä tulisi valmista. Et sinänsä ihan hyvä, että mä leikkasin sormeen, että mä sain nyt keskityttyä vaan tuohon yhteen, missä piti vaan kuljettaa yhtä lankaa koko ajan tuosta sormen yli, koska sen mä pystyin pitämään vähän kauempana. Ja nyt seuraavaksi mä saan tämän varmaan valmiiksi tässä. Tämän taimineuleen Anna-Johannalle. Ja sit mä teen ton villatakin. Mutta mä oon ajatellut, että mä silti siitä huolimatta mä haluaisin tehdä itselleni projektipussukoita, koska mulla on sitten valmiit projektit jo valmiiksi mietittynä, siis tulevaisuuden projektit valmiiksi mietittynä tuolla laatikossa. Mä voisin laittaa niihin projektipussukoihin ja se olisi jotenkin. Mä tiedän, voi olla, että mä vaan yritän täyttää näitä päiviä tämmöisellä ompelulla. Mutta kyllä mä sitten myös mietin, että olisi mukavampi pitää niitä projekteja jossain muualla kuin tämmöisissä. No tää ei ole edes niin paha. Mutta mulla on yleensä jossain kangaspussukassa vaan, siis tommosessa kangaskassissa, mainoskassissa yleensä. Kaikki mun työt, mitä mä, tai projektit, mitä mä työstän. Ja mä ajattelin, että mä teen projektipussukoita. Ja mä tilasin sit myös vähän lisää tuohon hameeseen siis sen vetoketjun, mutta myös niihin projektipussukoihin vetoketjun ketjuja. Vaikka mä mietin, että olisiko ne parempi sit kuitenkin semmosella kiristettävällä nyörillä. Mä en ole vielä oikein päättänyt.
Mutta mä oon tilannut kaikenlaisia kankaita, mutta niistä sitten taas myöhemmin, kun jotain tulee valmiiksi, katsotaan tuleeko. Ja sitten se savipaja, missä mä oon käynyt, niin sille oli pitkä tarina. Mä näin sen omistajaa niin kuin nopeasti. Nyt kun mä kävin siellä, mun piti käydä hakea sieltä kaikki mun keskeneräiset ja valmiit työt kotiin. Ja tämä on yksi niistä valmiista. Tämä oli tämmöinen kulho, mikä ei ole täydellinen, mutta se on... Mutta se, siis se ei ole täydellinen. Silloin kun mä sitä tein, niin mä mietin, että ei ole todellista, että kun sit nyt taas tuli tällainen. Sitten päätin, että mä kokeilen, että millainen on tämmöinen lankakulho. Eli että tänne saa sen langan. Sitten mä tein tähän, että jos on kirjoneuletta, niin sitten saisi tuolta pujotettua sen ne kirjolankaneuleet tai ne langat. Tai vähän pieni ehkä siihen, että olisi monta lankaa yhtä aikaa menossa, kun tämä täyttyy tästä yhdestä. Tai siis 100 gramman lankakerran. Mut siis joo. Mä hain mun kaikki työt. Tää oli yksi niistä valmista. Ja sit mä toin myös mun kaikki keskeneräiset työt sieltä pois. Koska se sulkee siis ovensa. Mulla oli varmaan nyt jäi ajatus taas kesken. Niin. Erilaisista syistä. Se oli varmaan ollut sen suunnitelma, sen omistajan suunnitelma. Alun perinkin, että se muuttaa lokaatiota, vaihtaa sijaintia. Nyt se vaan tapahtui ehkä. Vähän eri tavalla kuin hän oli suunnitellut. Hän oli ehkä ajatellut, että se tapahtuisi pikkuhiljaa. Että löytäisi uuden paikan ja pikkuhiljaa voisi alkaa siirtää toimintaa sinne. Mutta nyt hän päätti sulkea koko paikan. Ja surullista, mutta totta. Mä toivon, ettei se muuta mihinkään kauhean kauas voi jatkaa. Sitten vielä. Tää on nyt yksi näitä mun savitöitä. Eli tää on ihan treijattu tää kulho. Ja sitten täällä on esimerkiksi tässä lasituksessa on joku tämmönen ihmessärö. En mä tiedä, vaikka se olisi koko... Ei se näytä tulevan läpi asti. Täällä lasituksessa on pohjassa joku särö, mutta se ei haittaa tästä touhus yhtään. Ja selkeästi siis, jos tekee tämmösiä kulhoja, niin kannattaa pyöristää nämä reunat myös. En mä olisi täällä kulhoilla. Meillä on aika paljon tämän kokoisia kulhoja muutenkin just jo tullut, niin en olisi tehnyt tämän kokoisella kulhoilla muuten mitään. Tähän tämä on tosi kiva. Jopa mun mies tykkää nähdä lankaa tässä. Se ei ole muuten niin noissa mun pussukoista. Joo. Mutta tämmösen mä sitten oon tehnyt. Mutta joo. Siinä taitaa olla kaikki tällä kertaa. Ei mulla ole sen kummallisempaa jorinaa tähän. Mä nyt mietin, että oliko mulla. Ei taida olla. En muista. Josko tulee jotain mieleen, niin sitä täytyy tehdä seuraava jakso. Joo. Ehkä mun pitää lähteä katsoa, mitä tuo väki tuolla touhuu nyt, kun he palas. Tai sitten mä jatkan ompelua. Mun pitäisi paikata yhdet housut. Lapsen housut, mä en muista mihin mä vaan pistin. Joo, polven päästä puhkin, niin ne pitäisi paikata. Lupasin semmoisenkin tehdä. Mutta toivottavasti te voitte hyvin siellä ja pidätte itsestänne huolta ja läheisistänne huolta. Voikaa hyvin ja nähdään taas seuraavalla kerralla. Moikka! Tuli mulle vielä yksi asia. Mä oon katsonut nyt tosi paljon podcasteja ja musta tuntuu, että mä oon katsonut tietyt podcastit läpi alusta loppuun. Olisiko sulla jotain, mitä suositella lisää katsottavaa? Mä oon katsonut... Mä en oikein muista edes, mitä kaikkea mä oon katsonut. Viimeiseksi mä katsoin, se on kanadalaisen, By the Lakeside, nimisen podcastin varmaan alusta loppuun, paitsi niitä semmosia blog
Blockmas juttu, Blockmas, onko se semmoinen, siis semmosia, niitä mä en ole hirveästi ehtinyt katsoa, mutta tämmöiset kaikki perusjaksot mä oon nyt kahlannut läpi. Sitten mä oon ainakin kahlannut Nurja-Jonnan, mä oon ehkä katsonut valtaosan myös Nonnu Neulojan ja ehkä Hannanen Kratzin, Hannan Neulenurkka, mikäköhän se on. Mä muistan sen podcastin nimi, mutta niitä mä oon mielestäni selannut myös läpi. Niin mä kaipaisin äänestä. Mutta katsottavaa. Olisiko tämä jotain suosittaa?